noniinilla sisään, niin kuin näissä aina hyvin monesti näissä mun videoissa tullaan. Eli nyt kun ollaan täällä Ryskypajalla autotallissa taas aloittelemassa, niin katsotaan mitä nyt taas ollaan hölmöilty. Eli mulla on nyt tullut tänne uusia osia, tiivisteitä tohon impellerin tuon Stefa-kannakkeen tähän liittyviä juttuja. Siellä on se itse Stefa. Sitten täällä on vähän O-renkaita siihen liittyvää ja sitten tuo pohjatiiviste. Ja mä ajattelin, että tehdään nyt semmonen perinteinen nopsasti tuosta kasaan video, niin kuin vois helposti aina kuvitella, että tämmöisen vaan tuosta noin vaan. Mutta kuten arvata saattaa, niin eihän se nyt niin yksinkertaisesti mennytkään. Mä kun irrotin silloin tätä palikkaa, muistatte varmaan, että sinne työnsin sit sisään niitä kierretangon pätkiä tai pultista katkaistuja pätkiä. No. Se oli virhe. Tai se oli virhe yhdessä kohtaa, eli täällä näissä pultin reijissähän on irtokierteet, tai noin kierteytetty tonne noin näihin 3 reikään. Ja nyt tästä yhdestä se sitten sattui korkkaamaan. Mutta se on omasta mielestäni, itse asiassa mä en ole aikaisemmin sitä huomannut, kun tää on ollut auki. Täällä on jotain muuta väkivaltaa joskus aikaisemmin käytetty tähän, koska nää ei ole voinut millään syntyä siitä viimekertaisesti. Eli joku tän on aukassut ja sitten jotenkin tää on saatu tästä tälleen koholle vielä tää reijän reunus. Mä aion sitä nyt sitten tässä yhteydessä vähän pyörivällä viilalla sit tosta viilata tasaisemmaksi. Se tosta mun mielestä ei ole vuotanut, koska se vuoto ei nyt ole tosta voinut yhtäkkiä alkaa. Ja tietenkin täällähän se me nyt jo todettiin, että se vuoto on tossa akselistefassa. Niin nyt sitten seuraavaksi tohon uusi irtokierre. Mä katsoin, että niitä saa, mutta en saa siis tänään nyt vielä tätä kasattua ja sitten vähän siistitään reikää. Nyt tähän semmonen yksi pieni tuotevinkki. Kaikki varmaan tiedätte, kun olette joskus irrottanut tasotiivistettä tai jotakin tiivisteliimamassaa jostain, niin sehän parhaimmillaan aika todella veemäistä hommaa. Ja nyt etenkin vaikka tässä tapauksessa, kun tää on täällä vähän niin kuin tuolla poterossa, niin sitä ei saa sieltä sivusta käsin niin kuin millään suoralla kaapimella tai muulla oikein niin kuin nätisti kaavittua tai rassattua, joten se on vähän tommonen hankala. Mutta nythän mä oon tänne viime kerralla sitten se liima-aine, mitä sinne on laitettu, on tätä Permatexin gasket-sementtiä. Tää on ilmailukäyttöön tarkoitettu, mutta on myös veneilykäytössä näyttänyt toimivan varsin hyvin, niin tätä sinne on laitettu. Ja tämän hieno ominaisuus on se, että se ei varsinaisesti kovetu ja sen pystyy pyyhkimään asetonilla pois. Eli nyt mulla on tässä ihan tavallista asetonia ja sitten pikkasen ihan paperia, varmaan rätti käy ihan yhtä hyvin. Niin tällä kun lähtee pyyhkimään tuolta, niin se kama alkaa niin kuin hyvin helposti sit sieltä pyyhkiytyä pois. Toki siellä on vähän paksumpia kohtia vielä tosta, mistä se on vähän kuitenkin liimautunut, mutta se lähtee yleensä ihan tuolla pyyhkimällä ja siihen jää tommonen ihan siisti kohta ja niin kuin näette, niin se jää tänne paperiin. Ja samaten tää ulkokehä on ollut sillä käsitelty ja sen O-renkaan lisäksi näistä, kun ei ikinä tiedä, kun nämä on vanhoja ja moneen kertaan sitten purettu ja kasattu, että pitääkö nämä vai ei, se ihan pelkkä O-rengas, niin tässä nyt näette, että tämä aika kätevästi pyyhkiytyy. Sitten jos teillä olisi joku semmoinen silikonipohjainen aine, niin sitä kyllä saa sitten raapata. Tuolla on sitä tuolla urassa, se vaatii myös tässä nyt vähän sitten vielä lisää pyyhkimistä, mutta sanotaan, että näin niin kuin minimilihasvaivalla pääsee kyllä tämän kanssa ihan helposti. Että tällä mä oon mennyt aika pitkään. Ja tämmönen tuotevinkki tähän väliin. Ja mä jään tänne putsailemaan näitä, kunhan saan sitten sen kierteen uuden tonne, niin laitetaan tää vehe sitten kohta kasaan. Hyvä. Yes. Otetaan nyt vähän tätä videolle kuitenkin tätä
vielä, että mitä mä tarkoitin tämän reunuksen kanssa tässä, eli kun se on vähän niin kuin jotenkin, mä en tiedä millä se on, varmaan jotenkin värkisin jotain vedetty sieltä ulos tai muuta, niin se on tosta vähän niin kuin reunoilta pullahtanut ulospäin. Eli tämä reikä, joka on siellä toisella puolella, näyttää ihan siistiltä tuo reunus, mutta tämä reikä sitten täällä, siinä on tommonen ikävä tommonen vähän niin kuin nousu täältä kun tullaan tästä tasosta, niin tässä on tämmönen niin kuin tössää tohon, niin se ei kunnolla siihen sitten, vaikka se onkin ollut tiivistynyt, niin se ei siihen välttis kunnolla tiivisty, niin siitä mä vähän vetelen sitä nyt tuolla viilalla sitten. Tosta tasaisemmaksi. Tai silleen, että se ainakaan siinä on sellaista hyppyriä. Se onnistui ihan hyvin. Ja varo, ettei mene ihan tonne reunaan, koska sieltä sitä ei tarvii ollenkaan saada. Painelmavinku olisi kiva, mutta kun ei sellaista nyt ole, niin pitää näillä taas nyhrätä sit mitä on. Kokeillaan tommosta, jos tolla saisi yletty sinne. Niin, tai näin. Onhan mulla sellainen paineilmavinkukin, mutta se on samassa paikkaa, missä mun kompressorikin on, että ne ei ole nyt täällä. Onneksi tää on pehmeitä tää alumiini tässä ja miltäs tää nyt tuntuu? Siinä vielä pieni rappu on. Vieläkö siellä tuntuu? Vielä se vähän niinku tuntus siitä. Tältä puolelta me saatiin se kyllä kokonaan pois, mutta tosta vielä se vähän on koholla. Taas vielä se äskeinen tosta. Sillä voidaan ehkä päästä vähän turvallisemmin lähelle tonne reunaan ilman, että saadaan tänne tiivistepintaa hirveästi vahinkoa aikaa. Vielä siinä on pientä hyppyriä tuolla yhdessä kohtaa. Tässä on nimittäin myös sit sellainen homma, että jos se täältä reunasta pikkasen kantaa, niin se saattaa myös aiheuttaa sen, että tämä stefa ei ole tässä niin kuin täysin suorassa tuossa keskiakselilla, joka nyt sitten teoreettisesti voisi olla semmoinen yksi ongelma ja semmoinen, mikä ton stefan tuolta voisi syödä. Sanotaan, että vähän kaukaa ehkä haettu, mutta tuli vaan mieleen. Noniin. Taas tuolla asennusviilalla tuosta se on niin taltalla tommonen pieni sondaus. Siinä vielä niin pikkasen jotain hyppyriä on. Tää on ihan suora. Täytyy sitä vielä pikkasen jyrnyttää. No niin, nyt se taltta menee tästä silleen tasaisen tuntuisesti. Pieni tuolla. Pieni hyppyri tossa, mistä mä oon sitä epätoivoisesti yrittänyt saadakin jo jyrsittyä, mutta
Olisiko tuo semmonen ratkaiseva? Jäätävän vakaa käsi. Nyt mä sanon, että se on niin hyvä, kun sen tosta viittii yrittää tehdä. Ja nyt sitten sinne se tosiaan Helicoil, tai mikä se nyt sitten niin brändiltään onkaan, niin irtokierre tonne sisään, että saadaan se fiksattua ja toivottavasti saadaan sinne. Ja pitäisi olla tyyli ihan paikallisen tarvikeliikkeen valikoimissa. Taas tonne vähän silleen, että jos ton laakeri ei olisi hirveästi mennyt tuota alumiinimujua sitten. No kuvataan sitten vielä vähän lisää tässä, eli nythän mulla on tuolla, niin kuin näette tuossa akselissa, niin siinä on tommoset urat. Saisiko tarkentaa tuolla? Akselissa on kulunut urat, näkyy täällä. Ja nyt sitten mä yritän mitata tästä tasopinnasta nyt tähän akselin kohtaan sen, että millä kohdalla ne urat on kuluneena. Ja nyt kun mulla on tää uusi Stefa, ja nyt täytyy kyllä sanoa, että mä en kuollaksenikaan muista, että miltä se edellinen Stefa näytti. Että oliko se tämmönen vähän niin kuin offsettimallinen, missä toi Stefas on tommonen ulos tuleva huulos, niin kuin tässä. Eli onko tämä Stefa nimenomaan jo valmiiksi tehty sellaiseksi, että se tekee ne uran kohdat eri paikkaan tai ne huulosten kohdat eri paikkaan vai ei? Tämä on nyt sellainen, minkä mä aion tässä selvittää ja mitata, koska sitä ei niin kuin varmaksi tiedä. Se meni sen verran pahasti se vanha Stefa siinä solmuun, kun mä sen löin pois, enkä sitten sitä hirveästi ajatellut, heitin sen tietysti vanhan roskana pois. Niin sitä ei ole nyt tässä, että pystyisi mitenkään sitä vertaamaan. Ja tässä on sitten semmoinenkin asia, että omasta mielestäni tämä pitäisi pystyä laittamaan tänne kummin päin tahansa. Siinä mielessä, että täällä on toi tommonen jousi molemmilla puolilla tätä Stefaa niin kuin tuolla urassa ja sitten tässä täällä ulkopuolella. Niin nyt jos mä saisin sen jomminkummin päin sinne silleen, että mun ei tarvitsisi välittää siitä, tai siis saisin ne tietysti niin kuin varmasti ja mitatusti eri kohdalle, niin se olisi tässä niin kuin se tavoite. Katsotaan mitä mä saan aikaiseksi. Hyvä. Nyt sitä mietin sitä mittaushommaa tässä, niin nythän tätä voisi kokeilla, että saadaanko me ihan sovitettua tätä itse kappaletta tänne ilman noita tiivisteitä. Siinä voisi olla sellainen mahdollisuus mitata sitten jotakin juttuja. Joo. Nythän täällä täytyy huomioida sitten, että kun tätä laitetaan paikalleen, niin siellä on se tiivisteen paksuus sitten tuolla välissä, eli sen verran se tulee sieltä sitten tänne päin.
Mut nythän me sitten tosta mitataan. Katsotaan, onko rullamitta sitten ihan tarkka. Otetaan tönäriä sitten, jos tarvitaan, mutta täältä jos katsotaan, niin akselin päätyyn asti olisi aika tarkasti 30 milliä tosta ulkopinnasta. Sitten tonne akselin päädystä tohon ensimmäiseen uraan. Jos katsotaan tolleen vähän niinku sinne voisi olla semmonen 42 milliä siihen ensimmäiseen uraan. Ja mitähän mä sanoin sen äskeisen olevan? Yes. Eli 30 milliä ja 42 milliä. Eli se tarkoittaa silloin sitä, että tämä ensimmäinen huuli on tästä pinnasta 12 millin päässä. Nyt meidän on pakko hakea se tönäri tähän, että pystytään mittaamaan tarkasti. Jos meillä on se Stefan nyt tässä, mä otan sen kuitenkin tästä esiin. Jos tää Stefan ensimmäinen huuli on semmonen parin millin päässä tuosta, jos se lyödään tänne pohjaan asti 2 milliä ja tossa voisi olla toi semmonen aika lähelle kymmenen milliä ja pari milliä, niin silloin se olisi just siinä. Se olisi juuri siinä. Koska mä luulen, se on sitten varmaan tällainen samanlainen. Eli se on näin päin tuonne lyöty tai puristettu. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että tämä ensimmäinen huuli tulee siihen noin 12 millin päästä tästä pinnasta. Eli sehän kävisi tässä nyt niin kuin suurin piirtein järkeen. Nyt jos me uskallettaisiin tästä kumipinnasta huolimatta laittaakin toisinpäin, niin sehän tarkoittaisi, että meidän tämä ensimmäinen huulos tulisikin sitten paljon ulommas. Ja myöskin sitten se toinen huulos, niin mun mielestä saataisiin sitten sieltä tulemaan niin kuin ihan kokonaan siihen akselin terveeseen kohtaan. Et nythän tässä on vaan kysymys siitä, että saadaanko me tää näin päin tänne asennettua. Jos saadaan, niin sehän meille ratkaisisi tässä sitten kyllä ison osan kaikista ongelmista. Me voidaan laittaa se myös toisinpäin. Voisinkin katsoa, mulla on tuolla semmonen tiivisteprikka lajitelma, jonka kanssa me pystyttäisiin se mahdollisesti tämä asia ratkaisemaan, että me tehtäisiin siitä semmonen vaan tonne pohjalle semmonen spaceri, jolloin tää niinku oikasis sitten tässä itsensä ja silloin se jäisi niin kuin sen noin millin
tai 2 milliä, mitä se nyt onkaan, niin eri kohtaan. Ja sekin voisi tuolla akselin puolella sitten ehkä riittää. Tää on tässä kohtaa poikki. Mä käyn vähän hakemaan tönäriä vielä ja katselen, että miltä tää näyttää. No niin, nyt mä tein päätöksen, eli löytyi todella hyvin tähän osuva tuurna tuolta yhdestä hylsysatsista tämmönen. Tässä on tosi tasainen tää pinta. Ja tää on just sellainen, että se mahtuu tonne syvennykseen tässä, tuohon ensimmäiseen syvennykseen. Eli me saadaan tolla lyötyä se perille asti. Ja nyt mä sitten lämmitän ihan kuuma-ilmapuhaltimella nyt tätä alumiiniosaa, että mä saisin vähän laajenemaan, että tää menisi sitten helpommin paikalleen. Ja sitten sen lisäksi, että tää täytyy saada sinne paikalleen, niin tää pitäisi saada myös sitten pitämään vettä, koska tämähän on tietenkin niin kuin tää pinta täällä niin tiivistää. Mulla sitten sattuu olemaan tällaista Loctiteen, tää on itse asiassa laakerilukitetta, mutta se toimii tollasessa pinnassa aika hyvin ainakin oman käsitykseni mukaan, niin lähdetään näillä nyt sitä sinne sitten turaamaan. Ja katsotaan mitä käy. Eli lämmitetään, lyödään se tosta sit sisään sen lukitteen kanssa ja tää on se meidän nyt työsuunnitelma numero 1. Lämmityksen tarkoitus siis se, että saatais se nyt silleen pikkasen lämpö laajenemaan, että se pikkasen helpottaa sen Stefan sinne perille menemistä. Alkaako se olla? Ei viitti ihan polttavaksikaan nyt vetää, koska sitten en tiedä taas tykkääkö se liima siitä, mutta tää olisi nyt tämmönen vielä käsin kosketeltavan kuuma. Otetaanko sitä pikkasen vielä? Se aina näitä stefoja tai laakereita paikalleen laittaessa jännittää, että lähteekö se menemään sitten suoraan tosta se ensimmäinen mäikäys, millä sitä lähdetään sinne sitten tarjoamaan, mutta katsotaan tää meidän laakeriliima tänne ensin. Tää on tämmöstä siis ihan juoksevaa, kun se on tarkoitettu, että se menee just nimenomaan siihen tohon hyvin kapeeseen tiukkaan sovituspintaan. Se olisi nyt niin kuin siinä lähöillään ja jaha. Näyttäisi siltä vahvasti, että ensimmäinen tämmönen meni kyllä ihan tieteen hyväksi. Ellei se tosta nyt sitten oikeene, niin se kyllä ei, siitä ei tullut mitään. Jes, se oli siinä. Jes. Kas niin. Ei onnistunut. Tilataan uusi osa ja laitetaan se sitten sinne paremmalla onnella taas paikalleen. Ehkä etsimme käyttöömme prässin. Mutta ei lannistuta. Jatketaan tästä.
ja verenpaineen hiukan laannuttua. Otetaanpa tästäkin nyt tämmönen jonkunlainen oppi talteen tästä Stefasta, eli tää kumi menee tonne ihan reunaan asti ja se lähtee sitten tosta taipuu se metalli niin helposti, eli ilmeisesti se sitten ajoi sen sieltä vinoa, että se alkoi heti ekasta iskusta hieman epämuodostumaan, niin se ei meillä nyt tämä yritys onnistunut, mutta mä hommaan tällaisen uuden ja vaihdetaan se strategia sellaiseksi, että me lyödään se sinne nyt näin päin edelleen, mutta laitetaan sinne se sopiva alumiinispaceri sinne väliin, jolloin saadaan sitten sinne ne huullokset eri kohtaan. Eli uuden Stefan hommauseen. Ja mitä täällä tapahtuu? Tehdäänkö taas hölmöyksiä? Saadaanko jotain järkevää aikaan? Kokeilussa sellainen homma, että mä nyt huomasin, että mä sain kuitenkin tän Stefan. Se vähän näytti siltä, että se olisi huono, mutta tää pysyy tosi hyvin tää rengas tässä ja ei se niinku saanut nyt sieltä mitään damagea tonne se pysyy tuolla kuitenkin kiinni. Ja mä kokeilen vielä, että jos sen saisi lyötyä tonne oikeinpäin. Ja nyt se meidän alumiinispaceri on tässä. Se itse asiassa näyttää menee tänne tosi hienosti tänne pohjalle. Tää varmaan olisiko tää 1,5 milliä. Mä laitan siihen nyt tänne vähän tätä Permatexin mönjää tonne vähän niinku pohjalle. Ja vasta sit siihen laakeriin tai tohon kooliin sitä. Siihen sen, no sanon nyt sen Stefan kooliin sitä varsinaista laakeriliimaa sitten. Tuohan nyt ei sinänsä ton pitäisi tiivistyä tuolla mönjällä nyt tuolla pohjalla, mutta en mä nyt usko, että se siellä haittaakaan. Ja sitten mä laitan sitä myös tohon sisäpuolelle ihan nyt varmuuden vuoksi, koska voin. Tai siis miksi ei. No niin. Sitä nyt taitaa olla tossa reunassakin sitten, niin antaa mennä. Täällä on myös semmonen, huomasin, että tässä on tommonen viiste tossa sitten sinne, noin niin kuin mikä pitäisi ajaa sitä vähän kivemmin suoraan täältä oikeinpäin kun lyödään sitä sitten menemään. Tuolta löytyi tähän taas sopivahko hylsy. Tää näyttäisi menevän kyllä nyt ihan ok sinne. Nyt se tuntuu, että se on pohjassa. Onko se pohjassa? Nähdäänkö me sitä täältä sitä tilannetta? Onko se suorassa? Kyllä se mun mielestä nyt yllättävän hyvältä näyttää. Pyyhkästään sitä tuolta vähän ja katsotaan. Ainakin tästä jos saatais semmoinen jonkunlainen näkemys asiaan. Siellä se nyt on. Onko se nyt suorassa vai ei? Täällä näkyy tuo rikka. Tämmönen joku naarmu, niin se on vähän vaikea sanoa siitä.
Lyödään sitä pikkusen vielä tosta, ei sen jos ei se annakaan. On se vähän on vinossa vielä, nyt löysenkin tavan kattoa, eli kun laittaa ton hylsyn tohon, niin vinossahan se on. Lyödään sitä täältä. Ja edelleen on vinossa. No itse asiassa nyt se alkaa olla suorassa. Niinku heittokello mitassa on, mutta saataisko me tätä jotenkin visualisoitua täältä. Näinhän se pyörittämällä pitäisi ton vipottaa aika paljon, mutta kyllä se nyt niin kuin menee aika lailla, että siinä ei niin kuin paljon heittoa. Hyvä. Mä luulen, että me saadaan se sillä nyt kuitenkin ihan hyvin pitämään ja niin sanotusti lyötyä tämä kasaan ja niin kuin meitä kaikkia nyt kiinnostaa, niin se saatais se selvitettyä, että saadaanko me pitämään toi painetta toi vetolaite. Ja tästähän me ei nyt päästä sitten eteenpäin ennen kuin me ollaan toi kierre tuolta fiksattu, eli nyt joudutaan tässä tältä päivältä lopettaa. Jes, palataan. Ja viimein täällä sitten taas jatketaan, eli on käyty hommaamassa 1C5 16 tuuma irtokierteitä ja niitä olisi nyt tarkoitus sitten tuonne vähän muljahtaneeseen reikään työntää ja ottaa vähän sieltä, jos saisi vähän aikaa rassattua, että onko siellä jotain möniää. Siellä nyt pitäisi olla semmonen jonkunlainen kierteen pohja sitten, mihin toi käy, mikäli se sitten on samanlainen kuin se mikä siellä oli aikaisemmin, eli lähdetään sillä nyt kokeilemaan hommaa eteenpäin. Ja nyt ostin pelkkiä näitä kierteitä, en raskin ostaa sellaista sarjaa, koska mulla oli täällä valmiina tämmönen B-kaupasta hommattu työkalusarja, jossa sitten tähän nyt on toivottavasti käypäiset kalut sitten, kilut ja kalut, eli tyrkätään toi tonne reikään ja kovin odotuksin nyt sitten kierretään se sinne. Ainakin aluksi nyt näyttäisi ihan positiiviselta, että se sinne olisi menossa. Teenköhän syvälle me nyt sen kanssa sitten aiotaan mennä. Ei varmaan paljon ton syvemmälle. Ja sitten täältä tietysti pyritään tyrkkäämään tuon perältä poikki tuo. Se mahtuu se ruuvi sinne pulttiperälle asti ilman sitä haittaa. Katsotaan nyt sitten, sinnehän menee siis tää kotelon ruuvi ja nyt jos tästä koklataan, niin kyllä tää niinku ihan oikea kierre näyttäisi olevan. Et saatiin se nyt sitten siitä fiksattua. Okei. Sitten meillä seuraavana tässä on niin tiivistellään tämä meidän Stefa Carrieri tähän ja laitetaan siihen uudet O-renkaat ja vähän vielä sitä varmuuden vuoksi sitä meidän lentokone liimaa sinne Permatexiä ja laitetaan tämä, kiristellään paikalleen ja kohta me päästään sitten tekemään uusi painetesti ja katsomaan, että mahtoiko se sitten auttaa tähän meidän ongelmaan. Ei muuta kuin aletaan hommi. Tämähän alkaa nyt tällä täytyy kyllä vähän antaa palautetta taas, että
Tää olisi ihan kiva, jos nämä olisi nämä O-renkaat aina sellaisessa kokonaisena. Tää oli täällä niinku kaksinkerroin käännettynä. Nyt se ei meinaa oikein hakea tossa paikkaansa ainakaan tälleen, mutta kai se tossa sitten pysyy, kun se laitetaan tai saadaan tonne uraan sitten menemään. Josta itselleni kumihanskat käteen, niin tää menee vähän kivemmin tää homma sitten. Ja tällä kertaa ainut mitä löytyi, niin PVC-hanskat. Nitriilikumihanskoista tykkää itse enemmän, mutta menkö nyt näillä. Eli tossa on se ihan perimmäinen tasotiiviste sinne. Sitten 2 O-rengasta, jotka tulee tähän kiinni tähän kappaleeseen ja niitä nyt sitten laitetaan tästä paikalleen. Helpoin aloittaa tuolta NS-menosuunnasta, eli tää näyttäisi nyt olevan tässä itsensä peilikuva, niin määrätään tänne puolelle ja taitaa olla joka kohta siitä nyt sitten laitettu ja heitetään tää tänne ja paikoilleen silleen, että se osuu tonne pultin reikiin kivasti. Noin. Mä huomaan, että on vähän tämmönen niinku vois sanoa, että ylikokoinen, mutta kyllä se siihen nyt varmasti näyttäisi ihan siististi menevä ainakin sit kun tiukataan se siihen. Toi vähän ikävästi tuolta pullottaa, mutta se on nyt sellainen. Hyvä. Sitten tänne vähän O-rengasta, niin mä vedän tonne O-rengas uran pohjalle myös ton. Tässä on kans vähän sellainen, että vaikka nämä putsaa tosi hyvin, niin vanhat osat on vähän hapettuneita, niin ja nyt kun tää on ainakin tuntunut, että tää ja ihan siis ton sekä tämän aineen valmistajan että myös näiden vetolaitevalmistajien ohjeiden mukaan, niin näihin on hyvä laittaa, niin laitetaan vaan. Eli siis jos siellä on joku hapettuma tai joku sit pieni, kun se ei ihan neitseellinen enää toi O-rengasura on, niin tää jeesaa sitten siellä mahdollisesti tää tämmönen kovettumaton tiivistemateriaali tai toi aine. Sama tälle sisäpuolen uralle tehdään täältä. Mä vedän sitten tähän sen tasotiivistettä varten sen massan nyt tähän kappaleeseen, niin mun ei tarvitse tonne sorkkia sitä tonne vetolaitteen päähän. Noin. Nyt ihan vielä tässä ekana, niin mä otan tosta pikkasen tippakannusta öljyä, eli NS tipeöljyä tänne akseliin, niin se ei sit meillä ehkä voitelee vähän sitä meidän Stefaa siinä, että se asettuu nyt paremmin, kun me kuitenkin tehdään se painetesti taas ihan niin kuin ohjeiden mukaisesti niin, että siellä ei ole öljyä silloin, niin saadaan siitä sitten luotettavampi tai ainakin ohjeen mukainen lopputulos sitten. Hyvä. No, tää meni nyt taas vähän tällaiseksi ja tänne sitten tiiviste massaa. Pitäisikö tuo kamera kääntää vielä tohon noin? Opetetaanpa vähän, niin ei tää nyt ei niin kiinnostavaa sitten kuitenkaan ole ehkä. No niin. Eli nyt meillä on siellä Stefaa.
pyyhkäsen tosta pinnasta vähän pois, koska siellä on se laakerikooli sitten vastassa, niin se ei tarvi olla ihan niin tossa tiivistemönjässä. Tästä se sitten lähtee. Mä väistän vähän letkua tuolta ja lähdetään tää tyrkkäämään tohon paikalleen. Täältä katsellaan, että meillä on noin ruuireijät sitten kohillaan. Nyt näyttäisi olevan ja tästä kun me lähdetään sitä kiristää tonne noilla kiinnitysruueilla, niin silloinhan sen pitäisi sinne aika pitkälti asettua kohilleen. Täällä on meillä tää impellerikotelo. Tuossa on se hyvä puoli tuossa tiivisteaineessa, että se ei tosiaan sen niinku työskentelyaika aika pitkä, kun se ei tosiaan kovetu, eikä sen ole tarkoitus kovettua, niin se kivasti antaa tässä sit vähän mahkuja tähän työskentelyyn, ei tarvi niin kiireellä sitten saada kaikkea tehtyä. Ja otetaan täältä vielä vähän räikkäavainta. Jotta saadaan siihen tasainen veto, niin mä vedän täältä sitä yhdellä pultilla tosta alaosasta vielä sitten. Jos vedän tarvii olla ehkä vähän pidemmät pultit tuohon ensinytkäykseen, että saadaan se tosta lähtee tonne imemään niin sanotusti. Eli tehdäänpäs niin, että mä laitan vielä tän impellerikotelon kanssa tosta noin alkutiukkauksen tässä. Että tosiaan toi on niin lyhyet noin ruuit, että ennen kuin toi saadaan tuolta meidän no, oliko tämäkään nyt hyvä idea? Mites paljon meillä siellä jää sitä kiristysvaraa sitten? Saataisiko me sitä naputettua varovasti tonne? Sisäänpäin tosta. Saatais se lähtee täältä jengoilleen sitten. Sitäkään ei viitti siitä ihan täysin pilalle kiristää. Taas löytyykö vielä sopivampaa ruuvia tuolta. Hätäkeinot keksii. Tehdäänpäs näistä nyt vähän tänne muttereista ja muista spaceriä, että saadaan se sinne nyt vedettyä sisään ensi alkuun ihan, että päästäis niinku alkuun tässä hommassa. Tääkin tuntuu vähän ikävältä tää kierre tässä alimmassa reijässä. Aloitetaan tosta vetämällä sitä kiinni ja sitten sama tohon toiseen. Kätevää kun purkaa tuollaisen vanhan koneen, niin siitähän tulee sitten hirveästi tällaisia hyviä hyödyllisiä pultteja käytettäväksi. Noin, siellä on se meidän puhas uusi kierre ja tää on vähän vanhempi ja jämyisempi, mutta sinne oikeaan suuntaan sekin nyt lähtee. Noin. Sitten me otetaan tosta vielä pieni kiristys. Näin. Siirrytään vielä tuohon alimpaan ruuireikään tästä ja kierretään sieltä pikkasen vielä
tiukalle, niin saadaan se vähän tasaisemmin lähtee tästä. Noin. Sitten mä otan tästä pois tieltä. Koska nyt me oletettavasti pystytään käyttämään näitä, kun se on tuolla syvempällä, niin näitä oikeita virallisia kiristysruuveja tässä. Ne lähti sinne jengoilee ihan hienosti. Tää on vielä tässä apuna. Hyvä. Noin. Ja noin. Eli nyt siellä on tää systeemi nyt sitten kiinni paikallaan. Se näyttäisi nyt ihan hyvältä. Tänne vaihe vielä päälle ja potkuriakselia voidaan tätä katsoa, että tää täällä kans pyörii nyt. No vetoakseli pyörii tuolla tietysti kans vähän, mutta pyöräytään sen verran, että toi Stefa asettuu ainakin tuolla nyt oikealle. Ei ehkä sanota, että urilleen, koska nimenomaan oli tarkoitus, että se ei ole urassa. Eli seuraavaksi me lyödään siihen se painetestisovitin kiinni ja sit ruvetaan katsoa, että pitääkö tämä rakkine sitten meidän paineet sisällään. Eli taas tuolta pumpulla ilmaa sisään ja olemme sen jälkeen ehkä taas hieman viisaampia. Tai ehkä vähemmän tyhmiä tai mitä se nyt sitten lienee olisikaan. Joo, hyvä. Pumppu. Se meidän paine yhde on nyt täällä. Tämä supertekninen paineliitin. Ja sitten taas skeptikot käsi ylös. Hep, eli saadaanko me tää pitämään ilmaa ja painetta vai ei. Mä sanoisin, että mahdollisuudet on 50-50, eli se joko pitää tai sitten se ei pidä. Eiks niin? Mullahan ei nyt painemittaria, tai itse asiassa mä hommasin painemittarin vähän niin kuin tätä varten, mutta mut puuttuu sellainen adapteri, millä sen saisi sitten taas kiinni tohon venttiiliin, mikä meillä nyt on toi prestaventtiili täällä käytössä. Nyt mä kokeilen ihan silleen varovasti, että tuleeko täältä ilmaa nyt. Joo. Eli siellä on nyt painetta. Mehän voidaan nyt tehdä niin, että otetaan taas sitä saippua vettä. Ja suikataan sitä tonne. Periaatteessa mehän halutaan vähän pyörittää tätä. Ehkä helpompi pyörittää täältä vetoakselista. Eli nythän on tarkoitus, että täältä nyt ei tietenkään sitten kupli, kun tämä akseli pyörii. Samallahan me pyöritetään tässä sitten kaikkia Stefoja tästä koko vetolaitteesta. Eli täällähän on Stefa täällä vetoakselin puolella tietenkin ja kaikista missä täältä joku läpivienti tulee. Eli täältä potkuriakselista. Jos se jonain päivänä tulee se tosiaan se 1000 tilaajaa täyteen, niin sitten näette miten tää
otetaan tää kärjeri täältä irti ja miten tänne vaihdetaan stefat ja sellaista. Nyt oikeastaan kun me annetaan sen paineen tuolla kehittyä, tai siis toivottavasti se paine pysyy siellä, niin sillä aikaa me tehdään tähän semmonen toinen testi, mikä jollain tavalla selvittää tämän vetolaitteen kuntoa, koska edelleen tarkoitus laittaa myyntiin ja koska mielellään en haluaisi nyt sitten myydä sikaa säkissä, vaan ainakin toimivan vetolaitteen. Eihän tämä nyt niin kuin missään tapauksessa koskaan tule olemaan maailman kaunein vetolaite, mutta ainakin tämä on toimiva ja vielä suht koht niin kuin syöpymätön, että täällä ei ole mistään näistä kopasta niin kuin pahemmin. Eli tuolla on noin anodit on tehnyt tehtävänsä, että ne on itseänsä siellä uhrannut siitä, eikä tämä itse vetolaite ole syöpynyt, vaikka se vähän rujolta näyttääkin. Ja tämä on niin kuin silleen teknisesti ehjä. Niin. Se, mikä testi nyt oli tarkoitus tehdä, niin selvitetään tämän potkuriakselin suoruus, koska johonkinhan tämä on joskus tämä vetolaite ajettu. Itse asiassa tuolta ihan evän kärjestä puuttuu pieni pala ja se on pikkasen taipunut sieltä se evän metalli. Sitä on vähän siistitty siinä mun toimesta sitten. Ja nyt sitten se, mikä kiinnostaa, niin onko mahdollisesti tähän akseliin tullut joku vaurio. Esim. Siitä. No sitten täällä on tällaista pientä ihan tunnustan itse mun toimesta. Tää on ajettu tää potkuri kerran nimittäin tuohon poijuketjuun ja se kun on kippari samanlainen kuin rassaaja, niin ei se mikään ihme tietysti ole. Mutta tää niinku ei sen suuremmin kärsinyt silloin vaurioita, enkä usko, että se nyt hirveästi tuohon potkuriakselin suoruuteenkaan olisi se tälli vaikuttanut, mutta katsotaan. Mä putsaan tosta eka vähän karhun kielellä pintaa puhtaaksi. Sitä meidän mittausjärjestelyä varten. Eli tässä nyt on idea se vaan tällä putsauksella, että siellä nyt ei ole mikään semmonen hapettuma tai joku muu mikä sit saisi aikaan sen niinku heittokellon heittämisen siinä. Eli kuten jo ääneen sanoinkin, niin tämän akselin suoruuden mittaamisen, suoruuden selvittämiseen me tarvitaan nyt sitten heittokelloa. Ja heittokellohan nyt on tämmönen ihan perusmittalaite näissä kaikenlaisissa mekaniikkahommissa, että saadaan mekaanisesti selvitettyä, että onko täällä jotain heittoa. Ja mä nyt aion kiinnittää tämän tähän vetolaitteen evään. Ja se tapahtuu nyt tämmöisellä vähän tukevammalla liimapuristimella, koska meillä on nyt tässä semmoinen tilanne, että tää kun ei ole ferromagneettista ainetta, niin me ei pystytä käyttämään tämän heittokellon mukana tullutta magneettikiinnitystä. Ennus saadaan kohta tälle valmiiksi. Ja mehän yritetään nyt saada tää heittokello tonne sit mahdollisimman kohti suoraan tuota akselia ja akselin pintaa vasten täältä. Näyttäisi, että tohon se saadaan aika hienosti. Eli me nyt nähdään, että tästä, että se on tuolla niin kuin asteikolla. Ottaa kiinni. Sitten me voidaan tästä säätää sen verran, että laitetaan toi nollakohta tuonne missä se nyt suunnilleen on. Tuo heittokello. Ja nyt me lähdetään tästä pyörittämään ja katsotaan, että paljonko heittokello heittää. Eli me ollaan nyt siellä noin, ylivalottuuko tää? No niin, me lähdetään nollasta liikkeelle, kierretään tätä. Nyt olisi tietysti kiva, että se olisi vapaalla, niin kolisee vähemmän. Vetoakseli tuolla, no niin. Eli me päästään tonne noin
näköjään se heittää semmosen yhdestä kohtaa noin 700-800 vähän pyöräytyksestä riippuen, niin semmonen se olisi tossa nyt niinku nollassa. Niin isoimmillaan se heittää tuolla 7 satkua mun mielestä. 0,07 milliä. 5 ja 0,07 millin välillä. Ja tässähän, kun yritin netistä etsiä, että mikä mahtaa olla tän niin kuin run out speksi tälle OMClle, niin sille ei oikeasti löydy sitä. Sitten mä etin myöskin sellaisesta ihan niin kuin OMC-virallisesta servicemanuaalista, mikä on joku 600-sivuinen, niin siinäkään ei sitä ollut. Ja nyt, että mä nyt puhun läpi ja päähän, niin mä löysin kuitenkin tolle Mercruiserille vastaavan arvon tolle Alfa Gen 1, mikä on niin kuin aika vastaava tätä. Tietysti mä en nyt sitä muista, niin mun pitää se luntata täältä internetistä. Niin täällä on nyt niin, että Alfa ykköselle 0,007 tuumaa eli 0,007 tuumaa ja Gen 2 0,005 tuumaa eli 0,005 tuumaa. Ja ne kun nyt lasketaan, että mikä on se 0,005 tuumaa millimetreinä, niin no niin, kertokaa mulle, miksi täällä ei toimi netti täällä autotallissa. Onko tää vaan se, että täältä on vaan niin karseita kontenttia tulossa, että tää yrittää niinku estää sitä kaikin mahdollisin tavoin. Joo, eli siis se pienempi toleranssi nyt niistä alfa-vetolaitteen, eli Gen 2 alfa-vetolaitteen tosta toleranssista niin on 0,127 millimetriä. Eli me ollaan niinku ihan hyvin tämän vetolaitteen, jos me ollaan nyt tuolla 700 millissä, eli 0,07 millissä, niin tämä meillä aika hyvin sitten kyllä kertoo sen, että tämä pitäisi olla ihan jees. Ja mä oon siihen ihan tyytyväinen, eli mä en ole onnistunut 5 vuoden aikana itse saamaan potkuriakselia sitten ainakaan solmuun ja näin poispäin. Nyt sitten tässä ollaan taas vähän ihmetelty ja aika on kulunut ja sieltä varmaan alkaa jo kaikki ihmetellä, että mitähän sille painetestille kuuluu, niin nythän täällä pitäisi kaiken jos tämä toimii, niin täällä pitäisi painetta olla jäljellä. Ja nyt sitten koruton, konstailematon, piilottelematon testi, paine pysyy. Omasta mielestäni korjaus on onnistunut. Mä en tiedä, laitanko mä impellerikoteloa nyt tohon vielä paikalleen. Tässä nyt voi olla, että jos joku ostaa, niin mä hänelle kerron kyllä, että milloin tää impelleri on vaihdettu. Mehän voidaan täältä nyt sitten vielä varmuuden vuoksi kaikkien nähden nyt katsoa, että missä kunnossa se on, mutta itse ehkä tämän kesän kokemusten perusteella niin joka tapauksessa vaihtaisin sen impellerin sitten tästä eteenpäin kerran vuoteen, eli täällähän se näkyy, että ei tää nyt huonon näköinen ole missään tapauksessa. Ja vaikka meillä olisi nyt kaikenlaista lämmintä on tuolla koneessa käynyt, niin ei se ainakaan tää impelleri ole ollut kokonaan ilman vettä. Se mua vähän kiinnostaa kyllä, että onko sinne valunut mahdollisesti jotain muutakin kuin vettä jostain kautta, koska mut onhan se pakosti, koska tämähän on nyt ollut siellä
mikä Stefan on vuotanut vettä sisään, niin kyllä se sieltä varmaan on vuotanut öljyä uloskin sitten, että uskoisin, että se, mitä tässä taas nyt sitten meikäläisen sanominen tähän asiayhteyteen. En väitä olevani mikään guru, mutta kyllähän täällä niinku näkyy öljyä. Voisin se olla sieltä ehkä, en mä usko, että se koneesta tulisi niinku vastavirtaan sieltä sitten, mutta tää nyt on joka tapauksessa semmonen asia, ja itse asiassa, no, vaihteistoöljyltä se tuoksuu, että kyllä tää niinku vaihteistoöljyä sit on, mitä sieltä on tullut sen potkuriakselin kautta. Mehän myös puhallettiin sinne sitä painetta, ja ihan viimeisimmäksi me ollaan tämän impellerin kotelon kiinni ollessa työnnetty sieltä akselista mahdollisesti sit vielä öljyä, jotain öljyn näköistä pihalle. No, mene ja tiedä. Tää nyt on joka tapauksessa tän tilanne, ja tähän mä vaihdan sitten joka tapauksessa niin tässä yhteydessä, niin mulla on tuolla uusi tämmönen wearplate. Tääkin on ihan hyvä, ei tässä niinku tunnu mitään, vaikka siinä tommonen jälki näkyykin, niin ei tässä tunnu, että siinä olisi mitään sellaista suurta kulumaa, mutta koska semmonen uusi nyt sattuu olemaan ja mä en itse sitä tarvi mihinkään, niin totta kai se sinne vaihdetaan. Ja myös tiivistekin pitäisi olla tuolla, että ne voidaan sitten kuuluu ja tulee tähän sitten mukaan, ja wearplatein ja ton meidän kotelon väliin tohon. Jes. Hyvä. Hei. Katsotaan vielä, tuliko siinä äsken kaikki paineet sieltä ulos, vai onko täällä vielä jäljellä. Painettahan siellä, paine pysyy hienosti, ja ruotaan tää meidän testikappale täältä irti, ja no niin, jes. Se saa sieltä pois, ja nyt sitten tätä seuraavassa jaksossa me tehdään vähän samoja näitä testejä tolle uudelle vetolaitteelle. Eli tietenkin nyt kun mulla on mahdollisuus tehdä toi painetesti ja samaten toi akselien suoruustesti, niin tehdään se luonnollisesti sitten sille vaihtovetolaitteellekin, ja siitä lisää sitten seuraavassa jaksossa taas. Ja moro! Ja nyt sitten ennen kuin sinne kommentteihin joku kerkee kirjoittaa, että niin, että pitäisi tehdä myös alipainetesti tuolle vetolaitteelle. Tiedän, tehtaan ohjeiden mukaan pitäisi tehdä, mutta mulla nyt ei ole valitettavasti semmoista alipainekarustoa tässä just millä sen pystyisin tekemään, että valitettavasti sitä nyt ei sitten tehdä, mutta painetesti ainakin saatiin aikaiseksi. Uudestaan moro!